asiakas yhdessä palaverissa oikein hihkas, kun se näki meidän työn tulokset, että tämä muuttaa koko toimialan, niin se oli tosi kiva kuulla kyllä. Ricardo. Popovic. Hämäläinen. Siitä lähtee sitten hyökkäys vauhtiin. Antti on vasemmalla laidalla. Dahlström tekee taajavan, Ikaniuks tekee taustajuoksua, pallo tulee keskustaan ja vetopaikkaa Joona Vetelille. Veteli hakee pallon vielä, tarjoaa viereen, Uusa-Tsukvu lähtee laukkomaan ja etururkasta menee yli. Kyllä Kuopion palloseura siinä hässäkään saa heti vaasalaisten boksiin ja Mikko Pitkänen antaa palautetta omalle joukkueelleen saman tien. Eva Juhani Pikkarainen siellä palautteen antajana oli, mutta joka tapauksessa toistaiseksi Kups on ollut tarkkana. Uusa-Tsukvu, leikkaus keskustaan Popovic. Ikauniex, pääseekö nostamaan boksiin? Kyllä pääsee, Thomas on siellä, mutta Forsman tulee tyylikkäästi vastaan. Diego Thomas on hiippinyt sinne tuottamaan uhkaa vastustajan boksiin ja pääsee yrittämään, mutta Kups pääsee kääntämään uudestaan. Ikauniex vähän huono kosketus palloon. Dahlström, Popovic, tyylikäs kääntö ja Popovic kenttään. Siitä vapaa potku Kupsille. Näin on puheet pidetty ja nyt on sitten Kupsin vaparin aika. Dahlström kaksi kättä pystyy, Vetelilta suora yritys ja Forsman lipsauttaa sen sisään. Tasapaino menee tuossa, kun Forsman lähtee pallon perään ja Joona Veteli, hän iskee tämän ottelun avausosuman ja oman kautensa avausosuman. Kuten todettua, Joona Vetelillä riittää jalkaa kyllä lähteä suoraan ratkaisua yrittämään näistä. Siinä lipsahtaa pikkuisen askel Oskari Forsmanilta ja hän ei tilanteeseen enää niin ehdi, että pystyisi tuon torjumaan. Kättään hän väliin saa, mutta ei pysty estämään maalin syntyä. Ilves Annalan kasvatin jalkaan. Ilveksen kaupungin osa liigasta, futisliigasta. Diego Thomas on liikkeelle lähtenyt. Nyt saa vaasalaiset vetopaikkaa, mutta ei ole Johannes Gradlilla huolta kuitenkaan tästä laukauksesta. Hämäläinen hyvä syöttö eteenpäin, Ikauniex pääsee puolen kentän yli, saman tien lähtee Veteli pystyyn, Ikauniex pitää pallon vielä itsellään. Ikauniex etenee aina laukaisu etäisyyksille, sitten tarjous, sieltä tulee Uusa-Tsukvu ja verkko heilahtaa, mutta väärällä puolella maalia kuopiolaisten kannalta. Väyrynen aika epäuskoisena, Tim Väyrynen on siinä keskustassa, että miksi ei Uusa-Tsukvu tajunnut syöttää. Katsotaan vielä, Ikauniexin syöttötyöskentely tässä ottelussa on ollut kyllä erinomaisen hienoa. Ja täytyy sanoa nyt, kun tämän kuvakulman tästä näkyy. Sila laitaa eteenpäin, pallo tulee hyvin perille ja nyt on Vepsulla hyvä mahdollisuus hyökätä. Niemellä olisi oikealla tilaa, Vahtera lähtee haastamaan kuitenkin eteenpäin. Sitten syöttö tulee oikealle, Morrissey ja Kreidl ottaa tuosta torjunnan. Hyvin pelattu vastahyökkäyksen paikka Vepsulta, mutta Morrisseyn yritys kuitenkin pikkuisen epäonnistuu. Kenties tuossa laukaus jää ehkä vähän voimattomaksi. Hyvin Vahtera tarjoili pallon kuitenkin. Ikauniekse Dahlström pallon takana. Sisäänpäin kiertävänä se boksiin pistetään, se tulee Ricardon yli, sitten Hämäläinen. Saako jalkaa vapaaksi vedolle? Kyllä saa, pallo pomppii Thomasille ja Thomas laukoo yli maalin. Diego Thomasilla toinen paikka tähän otteluun, mutta Veteli boksin kulmalta vielä pikkuisen alaspäin, Popovic. Antvin. Antvi syöttö keskustaan, se kimpoaa Vetelille. Antvi uudestaan vielä boksin kulmalla. Jotenkin näyttää siltä, että Kuopion palloseuran hyökkäyspeli on vähän vaarallisempaa vielä tällä kaudella kuin viime kaudella ja sieltä tulee osumaan. Näin nousee Tim Väyrynen maalipörssin jaetulle kärki siellä yhdessä Lee Irvinin ja Mihail Lopesin kanssa. Ja Kuopion palloseuran kannattajat saavat tuulettaa ykkösyökkäjänsä osumaan. Antvisen käynnistää boksin sisälle. Popovic tarjoilee keskustaa ja Väyrynen liukuu lähietäisyydeltä Karin Mosesin vierestä pallon verkkoon. Rauhallinen siirto, Popovicin hyvä syöttö keskustaa ja sen verran Väyrynen saa pallon liikerataan muutettua, että se takanurkkaa kääntyy ohimenon sijaan. Aika helposti tuossa myös kyllä vaasalaisten puolustus aukeaa, se täytyy sanoa. Ei ole välttämättä Vepsun puolustussa kaikkein vaikein haaste tällä hetkellä Kupsille, ainakaan tämän ottelun perusteella, mutta silti pysyisin kannassani, että jos viime kauteen vertaan, niin jotenkin dynaamisempaa.
Sebastian Strandvallon tämän ottelun kokoonpanojen kokeneen pelaaja Veikkausliigan mittareilla. 291. ottelu Veikkausliigassa, kun KuPS on lähellä kolmatta osumaa, mutta ei saa Väyrynen takanurkalta liuuttua palloa verkkoon. Hyvä yritys KuPSilta joka tapauksessa. VPS:n ainoa voitto on siis vierasottelu kotikentällä tämän alkukauden erikoisuuksia, kun näitä varakenttiä on jouduttu käyttämään. FC Lahti ei pystynyt Lahdessa pelaamaan kamppailua ja sitten lähtee Kauniaksen laukaus takanurkasta ohi. Ihan selkeästi Vepsun vahvin jakso tässä ottelussa pelistä käynnissä. Pahkasalon keskitys ja puskupaikkakin tulee, mutta Grindel ottaa upean torjunnan. Vaasalaispelaajat tuulettavat siellä jo, lämmittelevät pelaajat maalia, mutta ei sitä maalia tuosta tuomita. Pääkameran kuvasta ja live-tilanteesta sanoisin, että ihan oikea tuomio, että pallo ei kokonaan maalissa käynyt. Ja nyt tulee sitten protestoinnista kortti Juhani Pikkaraiselle. Tässä vielä uudestaan tuo tilanne. Tämänkin kuvakulman perusteella sanoisin, että koko pallo ei maalissa käynyt. Joo, Elementtinen seurasi tilannetta hyvin sijoittuneena, joten protestointi sikäli turhaa. Nyt on lupa kulmalle annettu, Strandvallin keskitys lähtee. Se tulee takanurkalle. Sitten mennään 11 metriä ja varoitus tulee Tallesille sieltä. Juuri siitä väännöstä, josta miestä huomautettiin aikaisemmin. 72. minuutti. Ja VPS saa rankkarin ja Tallees kortin. Toinen kortti tässä ottelussa. Ensimmäinen siis teette jengille toisen jakson alussa. Näin lupa annettu. Strandvall vetää vielä henkeä sitten liikkeelle. Strandvall vastaa Grindel ja Strandvall pistää keskeltä pallon sisään. Grindel haluaa pallon siitä vielä itselleen napata ja sen jälkeen Nevalainen sen lähtee keskiympyrään toimittamaan. Strandvall kaventaa rankkarista. 73. minuutti. Ja tämä, jos mikä, luulisin antavan virtaa VPS:n kiriin. Pahkasalo, jengi. Dahlström ottaa pallon kuitenkin KuPSille. Usachukwu veteli. Hyvin Usachukwu pääsee nousemaan aina keskityspaikkoihin saakka. Tähystää boksiin, sen jälkeen ajaa boksiin sisälle. Mies revittää kenttään ja alkaako rike boksiin sisältään. Ja kyllä siitä 11 metriin mennään. Boksin ulkopuolelta rike taisi alkaa, mutta se jatkui boksiin sisälle. Ja rankkari Kuopion palloseuralle. Ja siitä lähtee Popovic liikkeelle. Popovic sijoittaa ohi. Ohi Oskari Forsmanin, ei auta Sebastian Strandvallin psyykkaukset ja KuPS siirtyy 3-1 johtoon tässä ottelussa, kun 83. minuutti on kellossa. Pikkarainen laittaa Jesper Engströmille. Sillahi keskitys Pahkasalo ja pääsee lähietäisyydeltä yrittämään, mutta ei osumaan. Aleksi Pahkasalon uran neljäs Veikkausliiga-ottelu ei vielä tuota sitä toista maalia. Yhden osuman mies tällä kaudella on siis Vepsulle jo ehtinyt iskeä. 2008 aloitteli Interin A-nuoressa valmennusuraansa. Näin on tämä kamppailu pelattu. Ville Nevalainen sen päättää ja Kuopion palloseura jatkaa voitto putkessa tällä kaudella. Viides voitto KuPSille viidestä ottelusta. Se irtoaa lukemin 3-1 Vaasan palloseurasta. Joona Veteli 1-0, Tim Väyrynen 2-0. Sebastian Strandvall 2-1 ja Anton Popovic 3-1. Toisen jakson kaksi maalia rankkareista. Ensimmäisellä jaksolla yksi vaparista ja yksi ihan avoimesta pelistä. Nuo maalit nähdään vielä myöhemmin tässä lähetyksessä. Asiakas yhdessä palaverissa oikein hihkas, kun se näki meidän työn tulokset, että tämä muuttaa koko toimialan, niin se oli tosi kiva kuulla kyllä.